Seuraa johtajaa. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Teletapit telmimään. Teletapit telmimään. Piivitaavi. Piivitaavi. Hipsu. Hipsu. La la. La la. Pai. Teletapit. Teletapit. Sanovat hei. Hei! Hei! Iso saali! Upsis! Minne teletapit menivät? Hei hei Hipsu, hei hei Lala, hei hei Pai. Hei hei Tilvitaavi. Hei hei. Eräänä päivänä Teletappimaassa teletapit leikkivät leikkiä nimeltä Seuraa johtajaa. Seuraa johtajaa. Ensin oli Pain vuoro. Painvuoro! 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 Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Seuraa paita! Seuraa paita! Seuraa johtajaa! Seuraa paita! Seuraa paita! Seuraa paita! Seuraa paita! Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Seuraa paita! Seuraa johtajaa! Seuraa paita! Seuraavaksi oli Laalaan vuoro. Laalaan vuoro! Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Seuraavaksi oli Hipsun vuoro. Hipsun vuoro! Hei, seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Ja viimeisenä oli Tiivitaavin vuoro. Tiivitaavin vuoro! Tiivitaavi! Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa! Ja.
Kodissamme. No niin, oletteko valmiina? Jaa! Seuraa johtajaa, sitten mennään. Seuraamme johtajaa leikkikentälle. No niin, seuratkaa minun sateenvarjoani. Näettekö keltaisen sateenvarjon? Jaa! Seuratkaa minun sateenvarjoani. Tuolla näkyy kuoppa. Vau! Oho, maassa on kuoppa. Varokaa. Varokaa. Hyvä tyttö. Hyvä, seuratkaa polkua. Tuo puu kaatuu. Niin, se on kaatunut maahan. Mitäköhän sille tapahtui? Tiedän, oli iso myrsky. Myrskykö sen kaatoi? Hyvä veikkaus. Seuraamme johtajaa joen rannalla. Seuratkaa minua. Vau, katsokaa, kuljemme puiden tunnelissa. Ne ovat meidän yläpuolellamme. Vilkutamme laivan matkustajille. Katsokaa, he vilkuttavat meille. He näkevät meidät puiden läpi. Seuraamme johtajaa sillan yli. No niin, seuratkaa minua. No, kuinka monta laivaa näette? Tuolla minä näen monta laivaa. Jatketaan matkaa. Olemme melkein toisella puolella. Lopulta juu, pääsemme leikkikentälle. Leikkikenttä! Leikkikenttä! Wow! Onpa kiva leikkikenttä! Uudestaan! Seuratkaa kaikki minua. Seuraamme johtajaa. Menemme sillan yli. No niin, seuratkaa minua. No, kuinka monta laivaa näette? Tuolla. Minä näen monta laivaa. Olemme melkein toisella puolella. Oli aika seurata johtajaa Tappivanukas kyydissä. Tappivanukas kyydissä. Ja Tappivanukas kone oli johtaja. Teletapit, oletteko valmiina seuraamaan johtajaa? Seuraa johtajaa! Tappivanukas kyyti kulki ulos. Seuraa johtajaa! Seuraa johtajaa!
Tappivanukas kyyti oli ohi. Teletapit pitävät Tappivanukas kyydistä. Ja teletapit pitävät myös toisistaan hyvin paljon. Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Hei hei, Tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Aa, hei hei! Hei hei, Laalaa! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei, teletapit! Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei!